Tosi helposti me aikuisina aletaan rajoittaa ja kaventaa omaa ajattelua. Ja samalla työnnetään syrjään sitä luovuutta, jota meissä kaikissa on. Luova asenne on sitä, että me aletaan tietoisesti ottaa sitä omaa luovuutta enemmän käyttöön. Huomataan se, tunnistetaan se, tuodaan se esiin. Koska se luovuus on koko ajan meissä, mutta se jää helposti piiloon, jos me ei huomata sitä. Pohjimmiltaan luovuus tarkoittaa jonkin uuden tuottamista. Ja se on myös kykyä yhdistellä asioita. Se on kykyä avautua uusille näkökulmille. Se on mielen joustavuutta, ajattelun vapautta, uusiutumista. Se voi tulla esiin ajattelussa, havainnoinnissa, taiteessa ja monenlaisessa ilmaisussa ja toteuttamisessa. No miten me voitaisiin sitten ottaa näitä luovuuden ominaisuuksia enemmän käyttöön, että ne jäisi sinne jonnekin piiloon? Luovuuden ja luovan asenteen vahvistamiseen on monenlaisia keinoja. Ja mä laitan tähän pari harjoitusta, jota sä voit kokeilla sitten omassa tahdissa. Kaikista olennaisinta on ymmärtää se, että luovuus lähtee aina sieltä meidän sisimmästä. Ja siksi se lähtöpiste on aina suhde itseen ja suhde omaan luovuuteen. Mitä luovuus mulle merkitsee? Ja miten mä suhtaudun siihen, jos me kritisoidaan tai vastustetaan sitä omaa luovuutta, niin ei se oikein pääse silloin kehittymään. Ja siksi on niin tärkeää luoda hyväksyvää ja semmoista myötämielistä suhtautumista omaan luovuuteen.